Mähän olen ollut koko elämäni työelämässä ennen vuotta 2012, että silloinhan kaikki mulla muuttui. Että mä oon päihdekuntoutuja, mä oon raitistunut alkoholisti. Ja että ihmiselle voi elämässä tapahtua ihan kaikenlaista. Menin Vantaan Valoon Korsoon keittiötyöntekijäksi. Ihan uusi suunnanmuutos mulle, että en ole keittiötyötä tehnyt koskaan aikaisemmin. Ja olin siellä kuntouttavassa työtoiminnassa 20 tuntia viikossa. Ja sitä kautta olen myös päätynyt tänne Simonpirttiin. Tavallaan, että mä sain sieltä valmiudet opetella ihan uutta työtä. Silloin kun saatiin kilpailutuspaperit, joissa mainittiin tämä työllistämisehto, niin se herätti aika ristiriitaisia ajatuksia. Ensin tuli vähän semmoinen kantopäät löi lattiaan, että apua, että ei, kun ei oikein edes ehkä ymmärrettykään, että mitä se tarkoittaa. Niin siinä vaiheessa, kun työryhmän kanssa mietittiin meidän työllistettävän työnkuvaa, niin huomattiin, että hänelle on just oikea paikka tässä meidän työryhmässä. Ja samalla huomattiin, että tämän alan taitajaa me ollaan tarvittukin. Hankintoja voidaan hyödyntää myös työllisyyden näkökulmasta. Niinpä haluttiin kokeilla, että miten tämmöinen strategia toimisi Vantaan kaupungissa. Oikeastaan on niin, että missä tahansa kaupungin hankinnoissa voidaan käyttää työllistämisehtoa. Tehtiin vahvaa yhteistyötä Vantaan kaupungin kanssa ja saatiin sieltä hyvin apuja ja neuvoja papereiden hakemusten täyttämisessä. Ja rekrytointiprosessi oli aikalaisen kivuton. Siinä haastattelutilanteessa jo meidän Pirjon, niin saman tien palkkasin. Pirjo on ollut enemmän kuin korvaamaton aarre niin meidän työntekijöiden, mutta erityisesti ehkä meidän asukkaiden elämässä. Mun työ täällä näin on tarpeellista. Mä en ole tullut tänne sillä tavalla, että kunhan on jotakin, vaan mulla on ihan selkeä toimenkuva, jota mä oon päässyt myöskin itse pitkälle suunnittelemaan. Totta kai on ensiarvoisen tärkeää se, että työttömyys, erityisesti pitkäaikaistyöttömyys, saadaan vähenemään. Ja tässä olisi yksi keino siihen. Meidän täytyy kaupungilla tehdä kaikki mahdollinen siihen, että työttömille henkilöille löytyy töitä. Mä oon saanut todella paljon voimaantua. Voimaantua olisi varmaan aika oikea sana kuvaamaan sitä. Ja päässyt tukevasti kiinni työelämään, todella tukevasti. Mä oon kiitollinen siitä, että mä oon saanut tämmöisen mahdollisuuden. Mä oon todella kiitollinen siitä.